Kaukolammelta. Olen Katriina Siivonen ja Turun yliopistosta ja toiminut myöskin tässä aineettoman kulttuuriperinnön sopimuksen täytäntöönpanossa tämän ensimmäisen nelivuotiskauden asiantuntijaryhmän puheenjohtajana ja jatkan nyt tässä samassa roolissa sitten tässä nyt alkaneella nelivuotiskaudella. Ja tausta mulla on tosiaan niin yliopistotyössä, että olen kulttuuriperinnön tutkimuksen dosentti ja myöskin sitten Kankaan kutoja, että sitä kautta taustaa. Mutta mennään tähän aiheeseen, eli viestintä on nyt meillä tässä aiheena. Ja miten viestiä elävästä perinnöstä, ja siitä on nyt sitten kaksi esimerkkiä täällä. Ja pyydän tänne Jarno Niskalan ja Eki Karlssonin molemmat yhtä aikaa tulkaapa esille. Ja Jarno on tuolta Tornionjoelta. Ja siellä on paljon erilaisia kalastuksen, lippoamiseen, siikaan liittyviä elämäperinnön asioita. Ja te olette niistä tiedotellut ilmeisestikin, olen ymmärtänyt, että hyvinkin aktiivisesti ja ansiokkaasti. Niin kerrotko, että millä tavalla, mitä olette tehneet tiedottamisen puolella ja millä tavalla olette sitten voineet hyödyntää tätä kansallista listausta, aineettoman perinnön kansallista listausta siinä? Joo, tosiaan. Jos tässä pikkusen menen ensin ohi tästä ja kerron, että meillä on täällä myöskin Ruotsin puolen edustaja, joka on minun kanssa tehnyt tämän samaa hommaa. Ja Ruotsi on myöskin päässyt tähän kansalliseen listaukseen nyt tämä koskikalastuskulttuuri ihan samalla tavalla. No, me ollaan tosiaan hyödynnetty tätä listausta, että sitä on tuotu esille markkinoinnissa, ja sitten kun tämmöinen laajempi perinnekonteksti on tavallaan nyt tässä markkinoissa otettu huomioon, että tämä eurooppalaisen kulttuuriperinnön teemavuosi, niin se on hyödynnetty, logo on otettu käyttöön ja on tehty esitteitä muun muassa kesätapahtumista, kun on tehty tämmöinen esite, missä on kaikki kesällä tapahtuvat asiat listattu, niin siinä on sitten käytetty näitä logoja esimerkiksi. Onko se auttanut? Mitä siinä on tuonut uutta lisää sitä kautta? No, se on tuonut sen tavallaan siihen laajempaan kontekstiin tämä meidän perinteen. Onko tavoittanut uusia ihmisiä tai tullut osalliseksi sinne uusia ihmisiä? No, on, joo. Ja sitten kun me ollaan saatu tämä museoviraston avustus tähän viestintään, niin siinä on siis ihan tämmöinen someviestiä. Henkilö, joka on tehnyt tätä viestintää. Tämä on niin uutta, että te olette ottaneet somen eri tavalla käyttöön kuin aikaisemmin. Joo, kyllä. Siis se on tosi systemaattista ollut nyt. Ja tämä viestiä on osannut käyttää sitten näitä kanavia. Että se on ollut tosi uutta. Ja tämä perinne, mikä on tosi vanha, niin sitä on nyt pystytty tuomaan tämmöiselle uudelle tasolle. No, oletteko sitä kautta sitten löytänyt ihmisiä, jotka on herännyt huomaamaan, että tämmöistä tapahtuu Tornionjoella? No kyllä, siis näin tapahtumia esimerkiksi niin on tullut tosi paljon enemmän porukkaa. Selvästi konkreettista hyötyä. Siirrytään sitten ainakin hetkeksi tuonne jokamiehen oikeuksien suuntaan. Ja meillä on nyt sitten tässä, niin kuin jo tuossa sanoin aluksi, niin Eki Karlsson Suomen ladusta. Ja täälläkin tuli jo puheeksi, Reetta taisi mainita tämän Ylen kampanjan Mennään metsään. Ja se nosti ison keskustelun jokamiehen oikeuksista.
Niin kerrotko, että mistä homma lähti liikkeelle ja mitä sitten tapahtui? Joo. Vielä ehkä ennen kuin menen eteenpäin, niin Suomen Latu ei ole pelkästään hiihtämiseen liittyvä järjestö, vaan edistämme ulkoilua ja kaikenlaista ulkoilua ihan siellä olemisesta sinne hikiliikkumiseen. Tämä itse asiassa lähti liikenteeseen, tämä jokamiehen oikeuksien vieminen tuonne UNESCO-listalle, niin metsäneuvoston vetämän työryhmän toimesta. Siellä on semmoinen kuin metsät parantavat elämänlaatua, ja me oltiin aika ajoissa liikenteessä, me oltiin jo vuonna 2012 liikenteessä tässä. Ja itse asiassa Reetta puhui tuosta metsäsuhteesta, niin se oli sen kyseisen työryhmän yksi johtopäätös ihan siinä samalla lailla kuin tämä jokamiehen oikeuksien vieminen sinne UNESCOn listalle. Tämän matkan varrella niin me ollaan touhuttu hyvin monella eri puolella, niin luonnonsuojelujärjestöjen, liikuntajärjestöjen, metsätoimijoiden kanssa, ja viestitty tästä asiasta ihan kaikki nämä vuodet. Ja miten me nyt ollaan tässä vaiheessa, niin meitä nyt yllätti se, että Yle kiinnostui ottamaan omaan ohjelmatarjontaansa tämän UNESCOn tai tämän jokamiehen oikeuksien viemisen tähän UNESCOn elämän kulttuuriperinnön luetteloon, ja se sitten, niin kuin sanoit, niin nosti aika ison myllän. Eli mitä tapahtui? No ihan ensin. Joo, no ensimmäinen, tietysti me haluttiin pelkkiä asiantuntijoita tässä Ylen kampanjasta, mennään metsää kampanjassa, ja ehkä niin kuin se niin, että Yle otti niin kuin teihin yhteyttä vai miten? No, meillä on tietenkin Ylen kanssa keskusteluvälit erilaisista ulkoilua edistävistä asioista, ja siellä sitten jossain vaiheessa olen kertonut tietenkin tästä UNESCO-luettelosta, ja he nappasivat asian, koska heidän ajatuksensa oli, että he saavat kansalaiset aktivoitua tavalla tai toisella. Vähän samalla lailla kuin heillä oli tämä teema miljoona linnunpönttöä. Niin hän ajatteli, että miten saadaan kansalaiset aktivoitua jonkun hyvän asian puolesta. Ja hän ajatteli, että no hieno juttu, että tämä on tämmöinen jokamiehen oikeuden UNESCO-luettelo, että tämä on hyvä juttu, että miten me saataisiin aktivoitua. No laitetaan nyt menemään metsään ja kertomaan, että kuinka monta kertaa he ovat olleet luonnossa. Ja tavoitteena on, että saadaan jokamiehen oikeudet tänne luettelemaan. Ja 775 000 käyntiä sen yhden kuukauden aikana. Aika hurja määrä. Ja tämä aiheutti sitten tietysti ison keskustelun, johon me ei osattu varautua. Meidän tavoitteena on saada jokamiehen oikeuksien mahdollistama oleilu ja siellä sen liikkuminen. Ja toki niihin liittyvät velvollisuudet ja niitä saa tulla vaalittua tässä eteenpäin. Ja keskustelu pompsahti niin maahanmuuttoon kuin turismiin kuin maa-oikeuksien verotukseen. Ja siis sellaisille alueille, joissa meillä ei todellakaan ole niin suurta asiantuntijuutta. Toki näissä aiheista tämän meidän esityksen myötä ollaan törmätty, mutta eihän me olla verotuksen asiantuntijoita. Tämä meni vähän politiikaksi. Joo, mutta kertoo siitä, minkä Reettakin sanoi tuossa omassa metsäsuhdepuheessa, että tämä on jännitteinen kenttä. Kyllä. Ja sitä itse asiassa sain, että on kulttuuriperintöä varmaan aina. Sehän koskettaa ihmisiä, se on tosi lähellä. Ja sitten kuitenkin se on samalla hyvin yhteistä ja siellä on eri intressejä. Ja siinä pitää jotenkin sitten pystyä viestimään. Joo, ja jotenkin mä ajattelen sen sillä lailla, että meillä oli oikeastaan onni, että tässä tuli tämmöistä vastakkainasettelua. Eli eihän me haluttu sitä alun perin ja se yllätti meitä. Mä ajattelin, että tämä kaikki on niin kuin tätä mieltä. Mutta sitten jälkikäteen mietittynä, että jos ei se olisi ollut joku vastaan esimerkiksi tietyt ryhmät, jotka ajattelivat, että tämä on joku juoni sille, että metsää aletaan nyt verottamaan. Että ekana siirretään jokamiehen oikeudet tämmöiselle johonkin vitriinin UNESCOn luetteloon ja sen jälkeen tämä on juoni, jonka jälkeen lähdetään sitten verottamaan metsää. No eihän näillä ole mitään tekemistä toistensa kanssa. Mutta jos tämmöistä keskustelua oltaisiin käyty, niin ei me oltaisiin pysytty mediassa 4 viikkoa esillä 90 eri artikkelissa, joissa Suomen Latu 50 oli mainittu, että me ollaan tekemässä mail, ja siellä oli niitä virheellisiä tietoja, joita me päästiin sitten niin kuin oikomaan tai jouduttiin oikomaan. Ja tämähän synnytti ihan mielettömän keskustelun
koko aika se pysyi sen 4 viikkoa, ja voin sanoa, että tämä aineettoman kulttuuriperinnön luettelo tuli myös kansalle tutuksi tämän kuukauden aikana. Olemme tehneet paljon työtä teidän eteen, ja varmasti te teette töitä sitten kaikkien muiden eteen. Joo, varmasti tuli esille. No entäs sitten se teidän hakemus? Joo, eli tässä keskustelussa tietyt maanomistajat pahoittivat mielensä, koska heitä ei ollut vielä osallistettu tähän hankkeeseen, jota ei ollut vielä aloitettu. Mehän on vasta tehty esitys. Eli mikä esitys teillä? Esitys on, että hei, pitäisikö meidän lähteä viemään jokamiehen oikeuksia se on siihen liittyen. Teidän organisaation sisällä? Mehän ollaan tässä kansallisessa luettelossa, niin, joka on sekä Luonnonsuojeluliiton että Suomen ympäristökasvatuksen Suomen ladun tekemä esitys. Me ollaan päästy sinne niin kuin luetteloon, ja tietysti se on kansallisessa, mutta se ei ole vielä se lopullinen esitys. Mutta eikä edes ole niin kuin siinä kohdassa, että valtio olisi päättänyt, että juuri näin. Eikä kukaan. Niin. Kyllä. Niin tässä niin kuin se hankaluus on se, että missä vaiheessa me oikeasti käynnistetään se niin kuin riittävä sidosryhmäkeskustelu. Niin kuin sanoin, vuonna 2012 me ollaan aloitettu tämä keskustelu eri ryhmien kanssa, ja se on viety sinne kansalliseen luetteloon. Ja toki asiasta on puhuttu, että sinne mennään niin kuin sinne UNESCO-listalle vuodesta 2012 alkaen. Mutta missä vaiheessa ollaan keskusteltu riittävästi eri sidosryhmien kanssa, niin tämä on iso haaste. Ja sitten toisaalta, kun täällä oli saunaseuran henkilö sanoi, että tämä on niin kuin yhteisön juttu, niin joo, pitää paikkansa, mutta kyllä tässä pitää olla joku, joka vetää. Ei tämä ole silleen, että toi kaveri puhuu samaa asiaa kuin minä ja toi kaveri puhuu samaa asiaa kuin minä, vaan kyllä jonkun pitää koordinoida tätä juttua, jotta asia saadaan niin kuin, ilman tämmöistä hässäkkää, mikä nyt tapahtui tämän kuukauden aikana tässä vaiheessa. No, jos tässä oli sitten kulttuurisaunaseuralla ja tuolla myöskin sitten viulunsoiton suunnasta tämä niin kuin haaste tavallaan saada eri ihmiset kertomaan, että joo, me ollaan tässä mukana, mikä muodostetaan se yhteisö. Niin te otitte nyt tähän tämmöisen niin kuin alkuaskeleen aika reippaasti sitten kuitenkin vai? No joo, kyllä. Siis meillä on itse asiassa, me ei puhuta ringistä, meillä on semmoinen kuin ulkoilufoorumi, jossa asiasta on pitkän aikaa jo keskusteltu, jo sieltä jo itse asiassa ennen kuin itse aloitin yli 11 vuotta niin kuin jokamiehen oikeuksien vaalimisesta. Eli me ollaan keskusteltu aiheesta ja ollaan tuotu näitä hyviä ja huonoja puolia, mitä nykyiseen jokamiehen oikeuskäytäntöön liittyy, jotka on samoja teemoja, mitkä liittyy tähän UNESCO-luetteloon. Ja siinä vietiin. Joo, eli pohja on sillä tavalla. Miten teillä sitten Tornionkilaaksossa, että onko teillä haastetta saada ihmisiä mukaan? Teillä on paljon viestinnän keinoja, mutta että minkälaista on se innokkuus olla mukana toimimassa? No oikeastaan joo, se kaatteleekin tätä viestintää, niin sinne myöskin niin siihen sille omalle yhteisölle se viestiminen on tärkeää, että ulospäin tietysti, mutta jos esimerkiksi nyt kun meillä on tätä hanketoimintaa, niin tämän avulla on voitu systematisoida aika hyvin tämä viestintä, että on luotu esimerkiksi tämmöiset tiedostot tai verkostot eri tahoista, joihin on yhteyksiä. Heille on sitten lähetetty säännöllisesti esimerkiksi tämmöistä uutiskirjettä, että ovat tietoisia, mitä koko ajan tapahtuu. Ja siinä on useampia satoja henkilöitä siinä listauksessa. Ja sitten ollaan tietenkin yhteyksissä sitten käyhän näiden henkilöiden tykönä. On tehty haastatteluja näihin, että se on sillä vaan pysyy se yhteys ja puhelimitse ja muuten, että eihän kaikki tosiaan ole siellä netissä, varsinkin kun nämä tämmöiset perinteitä harjoittavat ihmiset, niin joskus ovat sitten tämmöisten nykyaikaisten viestimien ulkopuolella. Niin on siinä oma haasteensa saada matkaan tietenkin
ehkä, mutta tai tämmöisiä henkilöitä, jotka on niinku tottunut sitten harjoittamaan sitä omaa perinnettä ja sitä kalastusta tietyllä tavalla, että tavallaan huomata, että siinä on tämmöisiä niinku laajempaakin yleisöä kiinnostavia sisältöjä tässä heidän hommassa, niin kyllähän se on niinku semmoinen uusi näkökulma. Ja sitten kun he voi tuoda sen esille vaikka tulemalla näihin tapahtumiin tai esiintymällä näissä meidän tuotoksissa, meillä on kirjallisia tuotoksia ja sitten videoita ja muita, niin on semmoinen uusi tapa. Ja jos sen verran vielä saa jatkaa, että nyt nämä perinteet on saanut tämmöistä kansainvälistäkin näkyvyyttä, kun meillä on käynyt perinnekalastajia ympäri maailmaa. On tämmöinen Lippo 2018 tapahtuma, perinnekalastustapahtuma, ja siellä tuli tosiaan niitä kalastajia sitten tuli tuolta ihan Uudesta-Seelannista ja Alaskasta ja ihan ympäriinsä. Niin he sai siellä niin kuin keskustella sitten paikallisten kanssa. Ja monesti ne kysymykset ja mahdolliset haasteet on niin kuin samantyyppisiä sitten, riippumatta, että missä päin maailmaa ollaan. Että nämä perinteiset kalastusmuodot on saattanut jäädä niin kuin tämmöisen urheilukalastuksen varjoon esimerkiksi. Ja jos ajatellaan ammattikalastusta, niin sehän on aika haasteissa nykypäivänä. Ja siinäkin on tämmöistä perinteisistä kalastusmuodosta kysymys. Ja sitten vielä yksi tapahtuma oli tämmöinen, että missä oli tätä kansainvälistä huomiota, niin kävi tämmöinen EU-komission järjestämä nuorisoryhmä, joka kävi sitten ympäri Eurooppaa ovat käyneet, mutta tämmöinen Baltian road trip. Ja he aloitti sitten tuolta Pohjois-Suomesta ja kävi tuolta tosiaan tuolla Kukkolankoskella. Ja he teki sitten niinkö näihin someviestimiin ja mitä viestimiä heillä nyt olikin, niin siitä sitten raporttia ja videota siitä, mitä he teki siellä. Ja se oli tämmöistä niinkö osallistavaa tavallaan se, ikään kuin voiko sitä sanoa markkinointi, se mitä siellä paikalliset kalastajat teki, että he otti matkaan nämä nuoret sitten. Ja he raportoi sitten niin kuin omia kokemuksia, että minkälaista se oli sitten paistaa sitä kallaa tai kalastaa. Niin nehän tykkäsi tosi paljon. Joo, että homma lähti elämään monella suunnalla tällä tavalla, ikään kuin muidenkin aloitteista teillä myös. Että jos joo, tässä oli Ylen aloitteista, teillä oli kansainvälisiäkin aloitteen tekijöitä sitten näissä. Ja niin, mukana saavat olla sitten ne, jotka kokee, että haluaa asettua videoitavaksi vaikka globaalisti välitettäviin videoihin. Hyvä, meillä on nyt tämän session aika lopussa, eli siirrytään ohjelmassa eteenpäin, mutta kiitokset teille molemmille näistä keskusteluista.